Ihmiset äänestävät eri asioita, kuten myös eri syistä. Seuraavan 100 sekunnin aikana, tai noin 100 sekunnin aikana, kerromme niistä asioista, joita ruotsalainen kansanpuolue pitää tärkeänä. Se on helpointa matemaattisen kaavan avulla. Sillä sinä ynnä minä on tietysti me. Me plus he on meidän laskutapamme mukaan yhtä kuin kunnioitus. Kunnioitus ja toleranssi. Mitäs siitä tulee? Se on yhtä kuin tasa-arvo. Sekä lyhyellä että pitkällä tähtäimellä. Jos meillä on tasa-arvo, johon lisätään vapaus, voivat kaikki näyttää rakkautensa. Rakkaus yhdistettynä palveluun on yhtä kuin terveys ja hoito. Sanovat, että vierivät kivet eivät sammaloidu. Siis terveys kaikissa muodoissaan, plus maamme palkittu koulutus, luo uusia ideoita. Ideat ovat tärkeitä tulevaisuudelle. Ainakin yhtä tärkeitä kuin viestintä. Nej, jag är ingenjör. Kun ideat ja kommunikaatio lyödään yhteen, on tuloksena liiketoiminta. Siitähän on hyötyä meille kaikille. Isot ja pienet liiketoimet voidaan yhdistää turvallisuuden kanssa. Tiedetään sekä sääntöjen että maalaisjärjen kanssa. Silloin summana on lisää työtä. Pyrimme yhdistämään asioita siten, että 1 + 1 olisi enemmän kuin 2. Esimerkiksi työ plus kulttuuri, helppoa kuin, sanonko mikä? Aika. Haluamme, että elämässä on tilaa molemmille, vapaa-ajalle ja työajalle. Niin, kaikilla on paikkansa ja aikansa. On kyse jatkuvasta silmänräpäysten virrasta. Nyt. Vähän vaikeata pitää lukua, mutta sehän on jo mennyttä historiaa. Yhdistettynä se muodostaa tulevaisuuden. Kyllä vaan. Kuljemme kohti valoisampaa tulevaisuutta. Eiku hetkinen. Eiks tää nyt me... Tiedän, että olemme muukalaismyönteisiä, mutta jättäkää tää pois. Niin me jäimmekään. Tulevaisuus. Niin. Siksihän me äänestämme.